Kuule, nyt sun autossa on taatusti kunnon öljyt. Nimittäin Mobil ykköstä. Kiitti. Osaa se. Sen himmeä sisustusmaali. Datainfossa yrittäjää palvelee yrittäjä. Maailman laadukkain formulalehti on ilmestynyt. F1 Racing. Tilaa tai hae omasi lehtipisteestä. When I see my baby, what do I see? Poetry. Poetry. Suosituin on nyt entistäkin vetovoimaisempi. Tutustu laajentuneeseen varustelultaan runsaampaan Corolla-mallistoon Toyota-liikkeessä. Tervetuloa! Heti aamulla ekspertille. Independence Dayn tekijöiltä. Hirviö kaikilla tehosteilla. Godzilla. Mene datainfoon. Anna myyjälle 122 markkaa. Saat monipuolisen Sonera Inet Pro-päkin. Suomen suosituimman internetliittymän. Siinä kaikki. Have I told you? Rod Stewart. Vahvaa tulkintaa. Rod Stewart. Parhaat ballaadit. Nyt samalla levyllä. Ärsyttävään yskään. Resilar. Tehotippa. Osase Iisalmessa. Iisalmen varaosakeskus. Niinivaaran varaosa. Joensuu. Jänkä-Joonas. Lieksa. Vitikainen. Varkaus. Tervetuloa. Eksperttejä ovat HS Pitkänen Kuopio, Joensuu, Varkaus ja Suonenjoki, Megapitkänen Kuopio.